Luisteluhiihdossa oleellista on tasapainoinen liukuasento yhdellä suksella. Luistelussa vartalon painopiste liikkuu sekä sivuttaen että ylös alas. Perusluistelu eli kuokka on erityisesti ylämäkien tekniikka. Wasberg soveltuu mainiosti loiviin nousuihin, mutta myös tasamaalla. Mugreenilla edetään reippaasti tasaisella. Sauvatyönnön ajoitus vaihtelee eri tekniikan mukaan. Terve! Tässä treenivinkissä keskitymme perusluistelun eli kuokan perusteisiin. Käymme harjoittelua läpi vaihe vaiheelta. Tervetuloa mukaan! Tasapainoa kannattaa kehittää tasamaalla tai loivassa alamäessä yhden suksen liukuharjoituksilla. Usein luistelua vaikeuttaa turha hosuminen ja jännittäminen sekä riittämätön painonsiirto liukuvalle sukselle. Rytmi voi olla myös hukassa, jolloin työnnön ja liuun koordinaatio on heikkoa. Ylävartalon turha heiluminen ja lantion liian istuva asento ovat myös luisteluhiihtoa heikentäviä tekijöitä. Kuokan oppii suhteellisen helposti, mutta tekniikan saaminen tehokkaaksi vaatii harjoittelua. Sauvatyöntö on miltei tasatyöntö ja se suuntautuu suoraan ladun suuntaisesti. Tasatyöntöä kannattaa harjoitella erikseen. Alkuasento on tärkein. Työnnössä käytetään koko vartalon painoa tehokkaasti. Sauvat iskeytyvät siteiden kohdalle maahan, painopiste on päkiöillä ja työntö lähtee niin sanotusti kaatumalla eteenpäin sauvojen varaan, painamalla päätä alaspäin ja ottamalla työntöön mukaan keskivartalon lihakset. Perusluistelun rytmitystä kannattaa alkuun harjoitella sauvoitta hiihtämällä. Työntö lähtee samaan aikaan, kun suksi iskeytyy latuun. Harjoittele molemmille puolille ja rytmin löydyttyä siirry harjoittelemaan sauvojen kanssa. Alkuun voit harjoitella rytmitystä myös yhdellä sauvalla hiihtäen. Kohdista katse eteenpäin ja minimoi ylävartalon kiertyminen sekä liika heiluminen. Keskity saamaan myös työnnettömän puolen potku tehokkaaksi ja palauttamaan suksia aina vartalon alle, jotta liukuun ja potkuun saadaan tehokkuutta. Perusluistelussa suksien kulma suurenee mäen jyrkkyyden mukaan. Liikkeen kanssa ei kannata hätiköidä jyrkässäkään mäessä, eikä hukata liikaa energiaa sivuttaisliikkeeseen.